Äkä minua kuuluu. Tämä menee aloitukseen. Eetu tuli aamutuimahan käymään Härmässä särötarkastuttamassa kämpiakselia, kun ei siellä paikkakunnalla saa kuulemma tuolta niin ainehiä. Ainoa paikka, mikä oli auki tässä koko Suomen läänissä. Näin aamusta. Niin näin aamusta. Joo. Katsotaanpa löytyykö täältä jotakin. Täällä oli vähän samanlaisia jälkeen, että meilläkin on ollut. Näkyisikö tuossa pikkuisen on tuollainen. Tarkoittaa sitä, että sillä on tönkyä ollut meilläkin. On teillä ainakin se hetken aikaa on. Joo. Niin. Täälläkin on. Tuolla on tuollaisia. Ja... Korottaanko me sitten tähän lisää limputtiin? Ei me kuule ruveta sulle sorvaamaan mitään, että et saa meistä ohi. Joo, katsotaanpa tuloako näyttämiä. Siinä on nyt aineet vaikuttamassa sen vartin verran ja sitten putsithan ja suihkutethan tuon, että katsotaan tuloako punaisia raitoja siihen niinku tikrulla. Ainakin yhtäkkiä näyttää, ettei siellä oo mitään säryä ja kyllähän se niin kimahtaakin vielä, että tämä on niinku viimeinen testi. Niinku kirkon kello. Mitäs se täällä tekee? Kimahtaa. Joo, ei kai siinä. Takuuta ei anneta, mutta kiinni sen saa meidän puolesta laittaa. Takuuperit kyllä kirjoitettiin äsken, että vaahellista tietoa tai YouTube-seuraajia. What the fuck? Joo. Kokeillahan Pizzaa aiko tarjota se härkky. Mitä? Se pizzaa aiko tarjota Tommi, jos se särkkyy. No kyllä, jos se pizzalla menee tämä näin, niin kyllä mä sitten voin antaa takua. Eikö se joka päivä samanlainen takku? Joo, pizzalla. Kokeillahan tuo kohta tuolta katsoa vielä uudestansa varuuksi. Niin. Sitten ei jää mitään epäilyksen varjoa. Ei se kyllä oikein jatku se vika tuolla mutta katsotte nyt varuuksi se siitä vielä samalla lailla. Se tuli silloin omaakin katsottua ne ikävä paikat pariin kertaan, eikä siinä sitten ollut loppuviimeen mitään, mutta se niin pirullisesti näyttää tuo, että siinä voisi mukaan olla, mutta ei välttis olekaan sitten. Jatketaan. No joo, nyt on viimeinen testi suoritettu ennen Humppilan kisoja ja kyllä se vaikutti paremmalle ainakin tuo kytki. Vähän se voisi ehkä pikkuisen nopeutua, mutta se voi olla totuttelukysymys sitten vaan, että sitä nyt pitää sitten katsoa. Tiedä, voisi ehkä saanut tuo reikä olla vähän pitempi tuolla, mutta etuvantehiskin on uusi maali Fintekin toimesta ja kummitöistä kiitoksia Aaho autotarvikkeelle. No, millä mieli? Eikö se siitä? Joo. Humpilassa se vasta näkö, että mikä se on. Mutta varmaan ihan hyvillä mielin saa sinne mennä. Niin. Toivothan ainakin. Perinteinen öljyvuotokin on siellä vielä. Ei saatu tukittua. Se on kumma öljyvuoto. Tästä on tämän koko eliniän etsitty, että mistä se tulee. Joo, nyt vaikka kuinka värkät sen silikoonin kanssa, niin se ei muutu se homma. Nyt tarvitsee kuulerhin laittaa enää vetet ja ja pestä vielä, mutta siinä ne taisi olla homma tänne Humppilaan. Sellainen piti vielä sanoa, että ne on tehty tällaisia homemade billet-kahvoja ja portahia, että pääsee vähän paremmin sisälle. Tosiaan kun tuonne hyttiin, Eetu ja Riku on plasmalla leikannut suurin piirtein oikeanlaiseksi ja mä oon sitten vingulla siistinyt ne loppuun. Sitten vähän kokeilin kiilottaakin. Tänne on hitsattu nämä laput kiinni sitten. Joo. Siinäpä se kone nyt olisi pestynä ja valmiina kisakauden avaukseen ensi lauantaina. Joo. Kai sitä muuta tiedä, kun ruvetaan odottamaan. Kisapaikalle on saavuttu. Nyt pitää ruveta purkamaan ja
tietysti kaverin viereen. Veroton ajettu. Ykköspytty tuli ja mitakset toimii mahtavasti ja niistä saatiin dataa että mitä pitää tehdä seuraavaksi. Vähän siellä on lievää oile-liikkiä, mutta eikö se siitä. Ja vettä sieltä tuli pikkuisen taas pihalle, mutta nyt ei ollut niin massiivista kuin on ollut aikaisemmin. Arska on siellä yrittää katsoa, olisiko tiedonkeruu kirjoittanut jotakin. Ja Eetu murtunut mies kävelee siellä hän. What in the bed? Ei ollut kuitenkaan kampiakselis nyt vika, ettei tarvitse sitä pizzaa ostaa. Niin. Niin joo. Tämä tulee siihen samahan videoon. Niin se oli se. Kalevi käyttää Jorma. No ei ollut kampiakselis, kyllä se oli särötarkasta, mutta meni niinku just pöytäkirjan mukaan. Joo, mahtavaa. No, kuinka teillä meni? Vähän huono. Yttimen kanssa ilmeiselläkin kokeilla. Joo. Täällä ties selvittää, tehdä tuo vivusto kokonaan uusiksi. Vivusto kokonaan uusiksi? Varmaan nyt se rupeaa niin ärsyttämään jo tuohon. Joo. Joku semmonen siinä on. Muuten sinne tuntuu, että olisi jollakin lailla ollut laulua, mutta se, jos kytkinkin luisti kesken vedon, niin ei se paljon lämmitä tietysti. Kahtoo sen turboon sitten, että tekisikö sen enemmän. Joo. Nostaus mun kättä. Ja kannattaa vielä tehdä mitään. Joo. No joo, ruvetaan laittamaan konetta kyyttiin ja vähän syödä ja pakata loput romut ja semmoista.